pullotetaan tosissaan enemmän, mitä se syödään tai saadaan. Ja sitten lopussa tietysti tiukkaan näistä pudotusta, että juostaan kumipuut päällä nimenomaan Taimaassa. Se on sellainen tietynlainen perinne, kun saunoja ei ole. Ja tietysti treenataan kumipuut päällä, että saadaan viimeiset kilot pois. Rankkaa duunia ja askeettisuus oli se sana, mitä mä silloin hain. En sitä kuitenkaan silloin löytänyt, onneksi se tuli tähänkin päähän pipon sisälle vielä sitten jossain vaiheessa. Ottelus alkaa, no Sky, miten mä nyt en osaa sanoa. Konate Moussa, Ranska, 25 vuotta ja vain 19-vuotias. Nonsikai sitoo. Ja katsellaan rauhallisesti, nyt ei ole samanlaista puskua päällä kummallakaan. Ei, kyllä tällaista opiskelua ensin katsotaan eka erot vähän rauhallisemmin, että mitä kaveri lähtee tekemään ja mitä se osaa. Se on ihan hyvä merkki, että ranskalainen antaa heti takaisin, kun Taimaa aina tekee jotain. Ei näytä heti alistumisen merkkiä alusta asti. Ja kuitenkin meriteistä löytyy maailmanmestaruus ja kaksi Ranskan mestaruutta. Ja näistä nyt painoluokkaa jo, eli se silloin luotetaan, että se on varmaan ollut sama, missä nyt on tällä. Joo, kyllä. Elikkä uskon siihen, että ranskalainen voi olla oikeasti 63,5 kilon mestari. Että 65, sarja 65 kiloa ei ole, mutta on sovittu näköjään tähän 64. Se on mikä ottelu käydään tässä. Mikä on kevyin painoluokka? Onko se joku 5-6-5-3 vai? Elikkä kevyin on se 4-8. Mutta siinä on tavallaan siitä lähtee ensimmäiset miehet. Eli on kyllä varmasti alle 20-vuotiaita silloin. Sanotaan, että ammattilaispuolella nähdään yli 20-vuotiaita nyrkkeilijöitä, jotka painaa 48, niin ihmeellistä se on, mutta monesti ne tulee itämaista just tätä. Harvemmin on eurooppalaista edustusta niissä sarjoissa. Jep, siellä räpsitään salamavaloja ja katsellaan, miten tästä lähdetään. Ja kyllä nasevia potkuja on tullut, mutta paljon tarkkailua ja nyt aletaan jo vähän taistelemaan. Irtikommento tulee siinä vaiheessa, kun halataan ja palataan samaan pisteeseen. Joo, eli ihan puhdasta tunnosta oli, että kumpikaan ei lähde vääntää sen enempää, että säästellään vielä. Ja varmaan taimalainen tulee toiseen ja kolmanteen vauhdikkaasti. Että nyt tulee jo aika teräviä potkuja, niin tullaan varmaan näkemään tosi matsia. Ja uskon, että fysiikka näyttelee varmaan aika suurta osaa tässäkin matsissa. Tuosta niinku rakenteellisesti jos tsiigaan, niin kyllä niinku Konate Moussa näyttää tyydimmältä. On joo, kyllä kaveri on niinku sarjaa isompi, että näkee sen selkeästi. Ja tietysti on tietynlainen etu hänelle, mutta olen itse treenannut vahvoja 57-kiloisten taimaalaisten kanssa ja tiedän, että ne pystyy heittelemään sellaista 90-kiloista kaveria, niin ei se ole välttämättä mikään häiriö niille. Ja parhaimmillaan on nähnyt 57-kiloisen kaverin ottelevan kahtakin hyvä huippukuntoista 67-kiloista eurooppalaista vastaan. Ja silti pystyi voittamaan vielä molemmat matsit saman ilon aikana. Tavallaan käyti niin kuin tavallaan yhtenä matsina, että vastustaja vaihtoi lennossa. Niin siinä mielessä voi sanoa, että ne ovat tosi kova kunnon. Siinä kyllä luulisi, että jo pieni etulointiasema, mutta aikamoista ylivoimaa. Mitkä on kovimpia treenimääriä tai treenipituuksia, jaksoja kokonaan, mitä sä tiedät tai mitä? Sanotaan, että tainyrkkeily on aika pitkälle nimenomaan kestävyllä. Ei tietysti nopeutta tarvitaan kanssa, mutta mitä pidemmälle mennään, sen suurempaan osaan kestävyys tulee, eli sellainen kestovoima on tärkeitä loppuun kohti, eli jaksaa vääntää ja jaksaa rutistaa loppuun asti. Treenit voi olla sellaisia 3 tunnin mittaisia parhaimmillaan. Eli muutama esimerkki jostain Taimaan suunnasta, niin treenit voi kestää ensin sellaisen 1,5 tuntia, jonka päälle väännetään 45 minuuttia ja puolestaan juttuja. Venyy reilusti yli 2 tuntia. Sitten kuinka pitkiä breikkejä tämmösen niinku vuoden aikana, niin kuinka paljon siinä voi antaa sitten periksi ja vähän itselleen enemmän antaa, ja ottaa vähän isemmin? Joo, monet
myöskin matsien jälkeen pidetään se breikki, eli breikki toivotaan viikon kahden mittainen, mutta monesti sen jälkeen jatketaan sitten taas harjoittelu ihan normaali kovien mukaan. Mahdollisesti kesäaikaa hiljaisempaa otteluiden suhteen, että ei ole itäisessä otteluita niin paljon tarjolla, niin silloin ottelijat voi olla pienellä paksu, mutta koko ajan kuitenkin on kevyttä harjoittelua. Kyllä se on sellaista ympärivuotista nimenomaan näille ammattilaisille, että koko ajan harjoitellaan. Se on joka päivästä työtä melkein. Elämän tapaa tää vaaditaan. Näin mennään eteenpäin. Sitten tässä näin kun toinen erä on alkamassa. Round 2 sieltä kuulutetaan. Musiikit pärähtää taas käyntiin. Molemmat on jo kohta valmiina. Ei ehkä ihan vielä, mutta vielä hammassuojat suuhun ja sitten lähdetään tsiikailemaan. Käydään tuossa jos seuraavalla pienellä katkolla käytäisiin näitä suomalaisia tai nyrkkeilyitä sitten, kun ne varmaan hautautuu tuonne kasetin alkupäähän myöhästyneistä syistä. Elikkä toiseen erään lähdetään ja vieläkö tarkkaillaan? Joo, no kyllä tää on vielä tällaista tutkimista, mutta molemmat hakee avoimia paikkoja ja koittaa päästä rokottaa, niin uskon siihen, että nyt tulee alkaa pikkuhiljaa tapahtua jo. Ja taimalainen on ottanut pienen psykologisen otteen, että ranskalainen tykkää pakittaa mieluummin ja taimalainen tulee rauhallisesti ja hakee pisteitä. Ja nyt nopeasti taimalainen on. Ranskalainen pistää heti takas, mutta lyönnit ei vaan tahdo mennä läpi, niin sinänsä ei vaikutusta taimalaiseen. Ja hyvä suojaus koko ajan taimalaisen. Nyt on se potku aika hyvin, mutta pyydettää tuli heti takas, että kaveri ei ole hoksistaan, mutta kyllä semmonen pieni pläjähdys tuli tänne asti kuuluu. Joo. Mitä kyynärpäätä mä en ehtinyt näkyä. Joo, ne tulee monesti niin nopeasti ja irtonaisesti, että välttämättä niitä ei näe. Vieläkin edelleen pientä tarkkailua. Mutta sanotaan, että yksi terävä potku voi päättää tai yksi terävä kyynärpää voi päättää tämän. Leikkasit tuossa sitoota alussa ja ootko vielä samaa mieltä? Joo, no sanotaan, että ranskalainen on ihan hyvä, on hyvä lyönneillään, mutta taimalainen on ehdottomasti vahvempi, eli jaksaa vääntää, ja nyt tulee tämä ero just mitä taimalaiset tykkää tehdä, eli lähiottelu on sellainen, mistä nautitaan paljon, ja ranskalainen ei yksinkertaisesti pärjää lähellä, ja pakko päästä pois sieltä, ja nyt lähdetään, nyt alkaakin tämä metsästys sitten, haetaan lähiotteluun ja tehdään kolmella mahdollisimman paljon töitä. Ja nyt ongelmana on tää, että ranskalainen ei pääse niskaan kiinni, tää tavallaan alentynteen sitä kautta. Ja pääsee lyömään kyynärpäällä täällä yläkautta ja niin poispäin. Nyt pitäisi vaan pystyä antaa hyvää vastusta lähiottelussa, mutta taimalainen on näköjään niin kova, että sinne ei mukava olla. Eli pois, mutta nyt pitäisi joko saada etäisyyttä sen verran, että päästään lyömään. Ja taimalaisen silmäkulma on tällä hetkellä auki, ja nyt sitä kun pääsee vahingoittaa, niin se tekee jo paljon. Joo. Nyt luotaan molemmat silmät olivat paukkia. Molemmat tuolet paukkia. Nyt kun tämä ranskalainen pystyy niihin tekemään lisää jälkeen, niin tämä matsi tulee päättyä ennen. Missä vaiheessa on se tullut? Ranskalainen on päässyt lyömään yksinkertaisesti niin kovaa. Yhdenkään kyynärpään on niin tarkkaan nähnyt eilattavaa, että olisi tehnyt jälkeen. Nyt koko ajan ranskalainen lyö. Tämä on tosi väärä. Elikkä tässä vaiheessa joutuu taimalainen yrittää ehkä nopeatkin ratkaisuja ja yrittää ehkä itse tyrmätä sitten jo silmäkulmaa. Se on yksi mahdollisuus, mutta ranskalainen näyttää pikkasen väsättäneeltä, mutta toivottavasti pystyy jatkoon. Hyvä. Niin nyt saadaan mielenkiintoinen matsi. Molemmat paasti, toinen puoli paasti purkuun, toinen puoli auki. Nyt on tullut kovaa. Huono suojaus. Ranskalainen lyö näköjään tosi vahvasti. Taimalainen asematonta. Ja hän on siis hallitseva. Taimaalaisten säännön mukaan pitää olla aika huomattava haava, eli yli 2 senttiä ainakin leveä, eli ennen kuin sitä kannattaa keskeyttää ja huomattavasti tulla verta ennen kuin sitä voi keskeyttää. Mutta nyt nähdään lääkäri poistuu ja antaa luvan jatkaa, että nythän huoltajan tehtävä on huoltaa silmäkulman tumpeen, eli saada vaseliinia mahdollisimman paljon sinne, että tyrehdyttää verenvuotoa, että taimaalaisen ottelun jatkaminen on mahdollista. Kyllä sitten Konate Moussa saa yhtäkkiä uuden taktiikkaa, varmasti pyrkii näihin sitten koko ajan. Nyt olisi ehdoton juttu vaan se, että pääsee tosissaan lyömään lisää ja saa niinku huomattavaa jälkeen ja sitä kautta mahdollisesti tuomari reagoimaan tähän tilanteeseen.
tiedetään, että Lumpinin taas on tuomari täällä, niin ei niin helposti keskeltä ottelua, että tosissaan pitää tulla ihan selkeätä jälkeen. Kaveri on silmätullut niin pahasti auki, ettei pysty jatkaa ottelua, mutta niin kuin nähdään, huoltaja tekee hyvää työtä siellä. Saat perimuodon tyrettyä, silmäkulmat on hoidettu, ja toiditaan kädet, ja ottelu jatkuu, ja kato päätti, jos tulee päätti. No, odottava on tunnelma täällä hallissa ja kehityt on siellä jo muutaman kerran käynytkin ja kehityt on vaihtunutkin tässä matkan varrella. Ja kolmas erä meneillään. Kyllä ne nyt näyttää ehkä varmuutta, mutta aika yhtäkkiä mä katsoin ensin, että onko siellä varjoa, mutta nyt huomasit, että silmät kulmathan siellä oli auki ja kyllä poskipäähän taitaa. Poskipäin ja toinen puoli silmäkulmasta. Joo, molemmat puolet on auki. Ja tosi kovaa on tullut nyt ranskalaisen lyönnit. Katsotaan, nyt tulee mielenkiintoista. Oma jatkuu, eli 2 minuuttia taisi olla paussi. Ja nyt nyt ottelu menee mielenkiintoisesti. Mutta taimalainen tulee ilmeisesti pyrkii lähiotteluun, mikä kaikkein järkevintä, ettei päästä ranskalaista lyömään. Ja nyt ranskalaisen ehdoton taktinen kuvio olisi pysyä kaukana tai päästä vahingoittaa läheltä sitten taas, mikä näyttää aika mahdottomalta tällä hetkellä. Jompikumpi haluaa tiputtaa. Molemmat tietenkin haluaa, eikä jompikumpi. Nyt pääsi taas lyömään hyvin vastaan, että toi on vaarallisia noin ranskalaisen lyönnit, mutta taimalainen on moksiskaan vielä, mutta pahalta näyttää niin kuin siinä mielessä, että silmäkulma auki ja koko ajan tulee lisää, niin ei välttämättä tee hyvää. Mä en tiedä tosissaan, että onko pää kolahtanut tai onko lyönti tullut, että koska ranskalainen painaa päätään noin alas, niin on voinut tapahtua ihan sellainenkin juttu, että kaulat on kolahtanut yhtään. Ammottavasti kyllä näitä säädettyä poskipäin, että sinne pyrkiä, nyt tulee kovaa jo sitten kyllä polveakin, jos se osuu. Molemmat veti stoppaminen jälkeen, ettei siinä mitään, että hyvin tulee alkaa kuin ranskalaiset. Mutta pahat tilanteet lähiottelusta, nimenomaan ranskalaisen kädet jää tuonne alas ja taimalainen pääsee sitä kautta niskan päälle aina. Joten nyt on pikkasen turhaa hapatuttuja ranskalaiset. Nyt tuli kyydä takaisin. Nyt tulee uudestaan. Nyt pitää saada kädet ylös. Ranskalainen ei oikein tiennyt enää missä suunnassa näkyy. Nyt tuli hyvät kyynärpää ranskalaiselta. Nyt tuli lyönti taas. Hyvin taistelee ranskalainen. Hyvä ranskalainen, tsemppi kaveri. Pyörä tämä on 25 vuotta. 42 voittoa 5 tappiota tällä hetkellä. Ja nyt siellä ollaan köysissä ja dumaria tarvitaan väliä, että saadaan kaverittaa. Kyllä nyt on Konate on vähän ulkona ja melkein luulijoita aletaan laskemaan kaverille, ei sentään. On sanotaan, että ranskalainen taipuu koko ajan enemmän. Taimalainen tulee täällä koko ajan, ei halua antaa periksi. Hyvin taistelee ranskalainen, että kaikki kunnia kanssa hänellä. Hyvä vastuksaannut, mutta nyt alkaa pääkin jo taipuu sen verran pahasti alas. Ei hyvältä näytä. Ja polvea tulee vahvemmin. Nyt painaa väsymys on ranskalaisen niin paljon, että se kongi pelastaa, niin sitten no, pelastaa vielä ehkä ihan omat jalat ja nousee sitkeästi ylös. Vaan tilanne jatkuu. Aika tiukalta näyttää.